Mitäs pojat tänään? Vähän kisaillaan vaan. Ollaan täällä Krvavetsissa Sloveniassa ja täällä näkyy pojien kisat on käynnissä. Meillä lähtee pian. Meikäläinen tulee numerolla 6, Justus 13, Otto 30, Tönis 25. Aika näppärä keli sanoisin. Aha, meillä on tuulla. No tuuli joo, mut sit kun katsoo tätä auringonpaistetta täällä, niin kyllä siinä Justuksellakin hymy nousee huulille. Voisin mieluummin ylläksellä, mut Niin, kyllä ne ylläksen voittaa. How are the skis? super fast. At least I hope so. Super fast. Yeah. Go fast or go home. Toi on hyvä. No niin, eka kierros takana. Kävi vähän sillä tavalla, että tuli pikku beep race. Onneksi mulla oli numero 6 ja mulla ei ollut näkyvyyden kanssa juurikaan ongelmia. Tein kyllä tommosen pikku virheen tossa noin, mutta loppu tuli niin hyvin, että ei kai tässä, että hyvin meni. Täällä Justus vähän on sitä mieltä, että... Mut ei mut silloin oli numero 13, ei nyt niin paha. Näyttää viimeinen 10 keppiä aika hyvältä, mutta kun ongelma on, että kun niissä käy valoa ja kun katsoo ylös, se on kuitenkin tuo paristaa metriä korkeammalle ja siellä ei näy yhtään mitään. Saas nähdä mitä käy, mitkä fiilikset. Aamulla mä olin, että mut sitten kun pääs toiseen starttiin, niin mä olin, että ei saa. Joo. Like I said before, go fast or go home. I go home. Ihan niinku ylläksellä. Tää on aivan niinku ylläksellä. Blue Bird. Missä? No kyllä se tuolla näkyy. Mut tuolla tulee kyllä aika kova pilvimassa, et toivotaan että kerätään laskee ennen kuin se pääsee tulee. Some terrible information. Ei tämmöstä hulluutta pysty vetää ilman läpi. Okay, the day ended. They cancelled the second run. We are going to ski tomorrow. What's your feeling about this day? How it's going? Today we tried to do what was possible. It was not possible to ski, but the boys are ready, so I'm looking for the victories tomorrow. Victory! Yeah, coming, and then Valentine's Day. Tomorrow. Mitä jäi käteen? Ihan hyvä fiilis. Yksi kierros suurpuikkaa. Kiitos. 4. ja Justuksella 8. Tömpällä ei lähtenyt. 18. Mä en tiedä. No mut huomenna lasketaan toinen kierros ja toinen kisa. Kyllä. Kiitos ja anteeksi. Näihin kuviin ja näihin maisemiin.